Rallipensahan on ihan oma maailmansa, että niitä on ollut pitkin aikojen kuluessa erilaisia. Ennen pensat oli täysin vapaita, ne oli erittäin kovaa myrkkyä ja antoi tehoa aivan älyttömästi lisää. Että ne on niin kuin erittäin suuri vaikutus tehoihin pensalla. Mutta FIA halusi sitten varmistaa, ettei tämmöistä eriarvoisuutta ja hinnoittelun kautta ja muuta, että nehän oli erittäin kalliitakin sitten oikein erikoispensat. Ja FIA on sen jälkeen nyt ollut monet vuodet jo, niillä on ollut oma pensa, minkä ne toimittaa joka ikiselle kisapaikalle, mikä on sama pensa kaikille, jolloin varmistetaan, että ei saada tehoetuja pensan suhteen. Pensa on tällä hetkellä, FIAn pensa on ehkä hivenen parempi laatusta, parempi tehoista kuin 98 mittaripensa, mutta ei mitään ihan erikoista, hirvittävän erikoista, mutta vähän parempaa. Tankkaaminen tapahtuu näissä vähän eri lailla, että täällähän on sitten myöskin tankkauspisteet on huoltoalueella aina olemassa tankkauspisteet. Tänne laitetaan vain tämmöiset pikaliittimet kiinni, josta tuosta hengittää, toista menee pensa ja toinen hengittää, että ei varmaan pensaa pääse mihinkään läiskymään. Ja nämä on ihan omat erikoislaitteensa tähän pensan tankkaukseen, millä pensa saadaan. Ja yksi ainut paikka aina rallihuoltoalueella, missä saadaan silloin oma paikkansa, missä tankataan. Määrät lasketaan, määrät ilmoittaa tiimit jokainen itse että kuinka paljon tarvii pensaa kisaviikon loppuna. Ja pensamäärät yrittää tietysti ideoida niin kuin mahdollisimman ideaaliksi. Niin kuin esimerkiksi Formula 1:stähän tämä maailma on erittäin tuttu, niin kyllä se ihan samaa sääntöä noudattaa myöskin ralliautossa. Ei pyritä kuljettamaan ylimääräistä painomassaa mukana yhtään ja lasketaan tarkkaan, että kuinka paljon kuluttaa. Auto vie vähempi siirtymätaipaleella ja enempi tietysti sitten erikoiskokeilla. Erikoiskokeilla tämmöiset nämä nykyajan ralliautot vie aika tavallakin. Sitä pensaa käytetään lähinnä jäähdytykseen ja siihen, että turbo pidetään pyörimässä koko ajan täyttä nopeutta, jolloin ei tule sitä turboviivettä siihen, että se on niin kuin hereillä aina kun kaasua painetaan. Ja siitä syystä autot vie ehkä joku 6-70 litraa 100 erikoiskokeilla, mutta eihän nämä sitten tietysti ohjelmat, hienot nykyaikaiset viimeisimmät ohjelmat, niin mä luulen, että nämä vie hyvää, ettei vähempi kuin siviiliautot tien päällä sitten jo.